Onks hyvä? Oh. Moikka kaikki. Tässä on mun yksi vanhimmista ystävistä. Ei iän puolesta, mutta sen puolesta kuinka kauan me ollaan tunnettu. Martta. Hello. Me ollaan asuttu samalla kylällä. Kierkkala in our hearts. Kymmi. Kun me oltiin ala-asteella. Ja me ollaan leikitty. Ja yökyläilty, niin kuin nyt teki. Martta on meillä yökylässä. Luvan kans. Tassuterapiaa. Miten äiti kielsi viime kerran. Sano tulle. Martta on 26 Tosi noloa, että sä menet sinne ne kavereille yökylään. Ja... Me päätettiin tehdä Most Likely to haaste, jossa tarkoitus on lappujen kanssa ilmaista oma mielipide siitä, että kumpi meistä todennäköisemmin blank tekee jotain tai käyttäytyy tietyllä tavalla. Nyt me aloitetaan. Are you ready? I'm ready. 1. Kumpi todennäköisemmin nauraa niin, että pissaa housuun? 1, 2. Me. Koska ei pidä paikkaansa. Jos meistä jompikumpi saa hysteerisiä naurukohtauksia, niin se... No joo, se on totta. Vaihdetaan. Me on samaa mieltä. Mut en pissaa. Me en ole ikinä pissannut housuun. Paska puhetta. Aivan, kysytään. Nyt soitetaan teidän äitille. 2. Kumpi ottaa todennäköisemmin tilanteen haltuun tiukan paikan tullen? 1, 2. Joo. Martta on hirveän paljon... No en tiedä tiukan paikan tullen. Kyllä varmaan meistä molemmat niin pystyisi handlaamaan vakavatkin tilanteet. Mutta Martta on paljon solidaarisempi, mitä tulee niin kuin esimerkiksi vaikka johonkin ryhmässä tehtävää aktiviteettia. Kuulosti tosi pervoa. Mut minä on sit enemmän sellainen, että mulla on ihan kauheasti ideoita ja me yleensä annan niiden kuuluu kovaan ääneen. Ja koen, että it's my way or the highway. 3. Kumpi on todennäköisemmin väsynyt? Ikuinen laiskiainen. Aina. Aina väsynyt. Nytkin. Nytkin väsynyt. Ihan sama monta tuntia nukkuu aina väsynyt. Mut ethän siis nuku. En minun. Martta kärsii vakavasti insomniasta. Mikä se on suomeksi? Uni. Unettomuus. Niin. Joo. Mut silloin kun minä nukun, niin minä nukun noin aamu 4-12. Rytmit on täysin kunnossa. Kyllä. Sen takia minä olen baaristeissa. Onko se ainut syy? Ei henkilökunta-alennukset. Ei. 4. Kumpi todennäköisemmin itkisi julkisella paikalla? Nyt. Joo. Martta myöskin elää silleen hard on her sleeve. Kaikki tunteet näytetään hyvin vahvasti, jos itketään, niin itketään ja kovaan äänen huutoit. Tai sitten jos naurattaa, niin naurataan kovaan ääneen ja jos ärsyttää niin kovaa ääneen. Todella kovaan ääneen. Kyllä. On sellainen tunteelelija. Joo. Minä on pikkasen hillitympi, paitsi silloin kun on ottaa vähän viiniä. Silloin mullakin on tunteet hyvin kovalla äänellä. 5. Kumpi on ilkikurisempi? Paha. Se vähän riippuu, että mitä sillä tarkoitetaan. Niin kuin pahantekoa vai sellaista niin kuin vekkuliutta. Niin. Tai kostoa. Se on, kumpi on evil. Se on kosto. Niin. Mut kyllä minä silti sanon, että... Paha. Minä lähtisin sulla. Nyt annat esimerkin. Nimenomaan, koska me... Oot sä tehnyt jotain pahaa joskus? Mä luulen, että sulla olisi enemmän sellaisia ilkikurisia ideoita ennemmin. Ja sit mä olisin se, joka toteuttaa. Joo, niin se, koska minä pakottaisin. 6. Kumpi todennäköisemmin kaatuu rähmälleen julkisella paikalla? Sä käytät sellaisia kenkiä,
että sä kaadut ennemmin kuin mie. Se on totta. Ja lisäksi minä luulen, että mulla on joku semmonen geeni tai joku semmonen niinku geneettinen virhe, kun esimerkiksi yläasteella, niin minä vietin enemmän aikaa rähmälläni maassa kuin pystyssä. Koska A, minä en jaksanut sitoa kengännauhoja ja B, meidän koulun piha oli tosi mäkinen ja liukas. Ja C, minä luulen, että se niin kuin vaan kulminoitu se mun huono itsetunto ja jatkuva nolous siihen, että minä kaatuilin yhtenä ja annoin ammuksia sit näille idiooteille, jotka sitten muistutti minua näistä kaatumisista ihan joka päivä. Mulla on vaan niin pitkät jalat ollut aina, että on ehkä pitänytkin opetella kävelemään. Evoluutio. Niin astuu, joo. Kyllä. Bambi jäällä. True that. Okay. Kysymys numero 7. Kumpi todennäköisemmin saa diivakohtauksen? Julkisella paikalla tai ylipäänsä? Nyt on kyllä paha. Kyllä miettii. Joo. Tää liittyy siihen aikaisemmin mainittuun tunteiden elämiseen. Että yleensä niin kun jos asiat on huonosti, niin siitä kyllä mainitaan. Oli se sitten asiakaspalvelutilanne tai mikä tahansa. Ihmisviha. Mut Martta ei ole high maintenance. Niin ei ole sellainen, sellainen diiva, niin kuin diivalla yleensä tarkoitetaan. Ei. Mut sellaiset niin kiukkukohtaukset kyllä. Joo. 8. Kumpi todennäköisemmin nauraa aivan väärässä tilanteessa? Meillä on niin surkea huumorintaju ja kertakaikkisen huono tilanteen lukukyky. Kyllä. Niin kauan naurattaa ennen kuin toinen sanoo, että oikeasti sattuu. Joo, koska kaikki esimerkiksi kaatumiset, ja nämähän on ihan valtavaa huumoria. Ja palaan takaisin yläasteelle, mutta esimerkiksi, en tiedä, kai tämä nyt pätee meihin molempiin, mutta yläasteelle esimerkiksi kun meidän porukas joku kaatus, niin me ensin osoitettiin sormella, näin, ja naurettiin. Ja sen jälkeen vasta niin mentiin katsomaan, että sattuko. Niin. Mutta sitten siellä oli semmoinen tietty tyttöporukka, joka oli meitä vuoden vanhempi, niin ne kun kaatus, tai joku niistä kaatus, niin ne ensimmäiseksi syöksy nostamaan sen ylös, puhdisti sen vaatteet, sitten tarkisti porukalla tälleen, ettei kukaan vaan nähnyt, ja jatko matkaa sulavasti ja salaman nopeasti. Meistä oli aivan liian hauskaa nauraa silleen, että joku niinku get airborne ton verran ilmaa. 9. Kumpi on flirtimpi? God. Nuketit potki. NYT nyt. Me molemmat ollaan. Vaikka ei välttämättä tarvis. Mut Martta on enemmän. Ja Martta siis on hirveän itsevarma myös siinä tilanteessa. Varsinkin, jos sattuu olemaan ihan vaikka yksi shotti tai pullo viiniä tai jotain vastaavaa. Yksi shotti versus pullo viiniä. Suurin piirtein samanlaisen aiheuttaa samanlaisen reaktion. Mut ja sit mä oon myös häikäilemätön sen kanssa. Joo, ja jos mun pitää jotain saada, niin mä yleensä saa sen sit sillä. Read it as you want. Pyydän anteeksi kaikille. Ja härski. Kyllä. She wants to. En mä välttämättä puhu miehistä. Me saatan puhua vaikka jostain. Joo, mutta nyt puhuttiin flirttailusta. Niin, mutta siis siitä mitä mä haluan. Että me voin tehdä sitä asiaa niin sen takia, että jos mä haluan jotain. Ja haluan. Numero 10. Kumpi todennäköisemmin kyselee typeriä? Okei, nyt. Mä ajattelen aina, että sä oot hirveän viisas, että tiedät sellaisia asioita, mitä mä en tiedä. Niin, mutta kun mulla ei ole mitään filtteriä silloin, kun mä avaan suun, niin siis mä puhun ennen kuin mä ajattelen, ja sit se yleensä tarkoittaa niin kun sitä, että sieltä tulee ihan sanomaton typeryyttä ulos sieltä suusta. Sitäkin. Kysymys numero 11. Kumpi todennäköisemmin joutuisi pidätetyksi? Oli se sitten julkisella paikalla kuseminen tai viuhahtaminen tai... Oon me viuhahtanut kerran julkisella paikalla, mutta ne ei ottaa meitä kyytiin.
Sanoi, että putkaa ei ole kuulemma tyttöjen paikka. Mut se olisi halunnut sinne auttaa. Ehkä me on ollut siellä autossa. Mä oon mennyt kerran poliisiautolla kotiin, siis silleen... Sama. Oltiin se samassa. Tiiä. Oltiin, kun mentiin meille vissiin jatkoille. Se oli Kaakan joku, eikö se ollut? Se voi olla, että me ollaan menty useammankin kerran kotiin poliisiin. Mut mä oon mennyt kerran seurahuoneen, siis baarista. Mun kaveri, kenen kanssa me silloin oli liikenteessä, niin se tunsi sen poliisin, joka sit ajoi sit autoa, niin pummattiin niiltä kyytiin ja me päästiin istumaan sinne pakun taakse. Se oli hienoa. Highlight of my life. 12. Kumpi todennäköisemmin romuttaa autonsa? Mie en oo huono kuski. Mie on oikeesti tosi hyvä ajamaan autoa, mut mun tilannenopeudet on vaan niin suuria ja vääriä. Mut sun puolustukseksi, niin mä en ole ikinä pelännyt sun kyyvissä. Niin. Koska mä pelkään monen naisen kyyvissä, niin sun kyyvissä mitään. Plus, että mie on aiheuttanut omalla autolleni ainoastaan yhden kolhun, kun me peruutin sen liikenteen jakajaa, mikä don't ask. Mie hallitsen sen auton hyvin. Mutta minä luulen, että mun tilannenopeuksilla ja semmoisella tietyllä niin varomattomuudella, niin se on se yhtälö, mikä sen aiheuttaisi sen valtavan ketjukolarin miljoonia ihmisiä loukkaantuisi. Joo, miljoonia. Kysymys numero 13. Kumpi todennäköisemmin tuhlaa rahaa asioihin, mitä ne ei todellakaan tarvitse? Joo. You know it. Mikä nyt mitenkään niuho oo, mut on ehkä jotenkin... Mut et siellä shoppaile. En. Silleen niinku mie. Silleen, et saa siitä sellaista valtavaa euforiaa, mitä mie siitä saan irti. Mulle riittää kerran 2, 3 vuodessa. 3 kertaa vuodessa shoppailu. Ja viimeinen kysymys, numero 14. Kumpi todennäköisemmin selviytyisi zombien hyökkäyksestä? Zombie apocalypse. Apocalypse. Lips. Shut your fucking face, Uncle Fucker. I wanna live! Wanna live up. Mä katsottiin just South Park elokuva, joka on yksi semmonen, mitä me ollaan katsottu silloin, kun me ollaan oltu nuorempia. Niin 115 miljoonaa kertaa. Aina yhtä hyvä. Toinen oli toi The Fifth Element, mikä me katsottiin monta kertaa. Aziz! Light! Multipass! Mikä oli kysymys? Kumpi meistä selviytyisi todennäköisemmin zombihyökkäyksestä? Joo. Mä veikkaan, että Martta, koska minä olisin luultavasti prioriteetti, kun minussa on niin paljon lihaa. Me tuli vastaan jotain kanssa ton tyyppistä niin kuin lähinnä se, että... You think I'm fat? No en! Jumala! Vaan lähinnä, että ne ei syö niinku tummaa lihaa. Ja sitten... Niinku vegaaneja. Vegaaneja, joo. Ja sitten mikä se mun toinen vastaus oli? Niin, ja mä pystyisin soluttautumaan pimeeseen. Lisäksi mä en jaksa juosta kovinkaan pitkälle. Niin mä olisin aika silleen helppo saalis. Mä oon kattonut Dawn of the Deadin. Mä en katso mitään sellaisia zombijuttuja. Joo, kato, mä olisin paremmin valmistautunut tähän siinä tapauksessa. Mä menisin kaupan katolle eikä ne pääsisi sinne. Miksi? No sit vois laittaa kato... Mut miksi ne ei pääs sinne? Eikö ne osaa kiivetä? Ei. Ethän se pysty suoraan seinään kiivetä. Niin millä sä oot sinne mennyt? No sieltä kaupan sisältä. Sitten se teljetään se kauppa. Aha. Ja siellä menet sinne katolle ja sitten sieltä ampuilet niitä kiväärin. Mä meistä oli se, kuka kysyy tyhmiä kysymyksiä. No sä kiivet. Zombies, fuck off. Up there, where the flowers bloom. Baby's crying. Flowers bloom, eikö se tosi kohtaa vasta? Up there. Ei, se menee. Up there, where there's so much room. Babies laugh and burp. The flowers bloom. Everyone dreams I can dream too. Up there,
ocean blue. I can be safe and live without a care, without a care. Piti mennä. I'm without a care. I wanna live up there. I wanna live. I wanna live up there. Marko nukkuu koko leffan ajan. Sitten ei voinut vähempää kiinnostaa meitä. Jännä. South Park-leffat. Todella outo. Nyt me mennään kohta saunaan. Ja sitten mä käydään nukkumaan, koska mun pitää mennä huomenna 7 töihin. Ja Martta saa jäädä tänne nukkuun. Hei. Jäähän Marsonkaan tänne. That's so suspicious. I know. Mut ei siinä. Kiitos kun katsoitte. Mikäli tykkäsitte videosta, niin painatte yläpeukkuu. Toi on sydän. Anna yläpeukkuu. Mitä yläpeukkuu? Noin. Näin. Littipeukkuu. Hit the like button. Ja sitten myöskin, mikäli haluat katsoa vastaavia videoita. Yleensä kyllä vähän ehkä kosmetiikkapitoisempia. Ja vähemmän Marttaa sisältäviä. Niin. Haluatteko te enemmän minun sisältöä? Kirjoittakaa kommentteihin, jos haluatte Marttaa lisää. Oh my god, nyt toikin kuulostaa. Niin painakaa sitä subscribe tilaa-nappia alhaalla. Ja me lähdetään nyt katsomaan, onko sauna valmis. Heidoo! Hei hei!